64. 64. Negacija 1. Kieltomuoto 1. Ne razumijem riječ. En ymmärrä tätä sanaa. Ne razumijem rečenicu. En ymmärrä tätä lausetta. Ne razumijem značenje. En ymmärrä tämän merkitystä. Učitelj. Opettaja. Razumijete li učitelja? Ymmärrättekö opettajaa? Da, razumijem ga dobro. Kyllä, ymmärrän häntä hyvin. Učiteljica. Opettaja. Razumijete li učiteljicu? Ymmärrättekö opettajaa? Da, razumijem je dobro. Kyllä, ymmärrän häntä hyvin. Ljudi. Ihmiset. Razumijete li ljude? Ymmärrättekö ihmisiä? Ne, ne razumijem ih tako dobro. Ei, en ymmärrä heitä niin hyvin. Prijateljica. Tyttöystävä. Imate li prijateljicu? Onko teillä tyttöystävää? Da, imam jednu. Kyllä, minulla on. Kćerka. Tytär. Imate li kćerku? Onko teillä tytärtä? Ne, nemam. Ei, minulla ole.